Tervetuloa takaisin ennätystehtaan pariin. Meistä suomalaisista sanotaan usein, että me juodaan liikaa. No, seuraavan kaverin jälkeen sanotaan varmaan kokis on happapitoista. Tervetuloa Mikkelistä, lihavaa, Olli Hokkanen! Olli Hokkanen, terve. Terve. Terve, terve. Sä juot 10 ihmistä ensimmäistä kertaa TV:ssä. Joo. Niin nopeasti kuin mahdollista. Niin, se on tarkoitus. No mistäs moinen? No ihan elämäntavasta ja niin kuin ison ja paksun letkun kautta. Mutta sä ilmeisesti urheilet, kun sä et ole kumminkaan niinku ton hitaampi. Hitaampi, joo. Uintia harrastan silloin tällöin, että... Pitääkö se paikkansa, että jos laittaa niin 10 ihmistä kokislasiin yöksi, niin se on aamulla sillä enää mitään? Ei, kyllä ne mustuu. Ne mustuu vaan? Joo. No mistäs moinen? On niin hapokasta, että... Mulla on tässä itselläni tämmönen testi, mä koitan. Se on niinku nopeasti juoda, niin vähän miltä tää tuntuu. Pullo on tyhjä. Se meni sinne. Ja tällä kertaa Olli Hokkanen ei tullut ennätystä. Olli Hokkanen, kiitos käynnistä. Joskus meillä käy täällä tehtaalla myös näin. Seuraavaksi me mennään katsomaan vähän akrobatiaa. Tervetuloa Mikkelistä, Olli! Olli Hokkanen, tervetuloa takaisin. Terve. Ajattelit vetästä 10 ihmistä kokislasiin yöksi, niin... Niin, se on tarkoitus. Ei toi mitään nyt niinku ihmisen homma on kyllä. Vai onko? No sitä ne on sukulaiset sanonut, että ei se järkevää ole, että... Kyllä ne mustuu. Ne mustuu vaan? Joo. Tätä ei ilmeisesti kukaan nyt ainakaan TV:ssä tehnyt toistaiseksi. Kyllä. Ja nyt, oot sä valmis? Olli Hokkanen, Suomen ennätysyritys. 10 ihmistä mahdollisimman nopeasti. Paikoillenne valmiit. Hep! Ei toi mitään nyt niinku ihmisen homma on kyllä. Siinä. Ei pysty, on niin hapokasta, että ei pysty. Nyt kävi näin. Nyt kävi näin, ei pysty juomaan. Mutta tällä kertaa kävi nyt näin. Olli Hokkanen, että sä oot tämmönen akrobatitaituri kokiksen juoja kaveri. Seuraavaksi Olli Hokkanen! Saatan Holiday Clubin lahjakortin ja saunotaan.